Tämän videon aiheena on Google-tilin rekisteröinti ja Gmailin käyttöönotto. Rekisteröinti lähtee liikkeelle siitä, että mennään osoitteeseen google.fi. Saadaan suomenkielinen liittymä Googlelle. Painetaan oikeasta yläkulmasta kirjaudu sisään -painiketta. Jos olisi jo Google-tilin asiakas, voisi tässä suoraan kirjautua tilille, mutta nyt me luodaan uusi tili täältä luo -tili-painikkeesta. Ihan ensimmäiseksi täytyy täyttää kaikki tiedot niin, että saadaan siihen tilille oikeat tiedot meistä. Teen nyt tilin Matti Meikäläiselle. Osoitteen voi keksiä aivan itse ja Google kyllä kertoo sitten, jos osoite ei ole enää käytettävissä ja silloin voi kokeilla sitten jotain toista osoitetta. Tämäkin oli edelleen varattu, joten kokeillaan kolmatta. No niin, löytyi vapaa tilin nimi, käyttäjätunnus. Nyt voidaan sitten keksiä salasana. Mahdollisimman vahva. Käytetään mielellään isoja pieniä kirjaimia ja myöskin erikoismerkkejä voi käyttää. Kun salasana on riittävän vahva, Google ilmoittaa siitä vihreällä palkilla. Sitten kirjoitetaan salasana toiseen kertaan. Sitten syötetään syntymäaika, sukupuoli, matkapuhelin ja nykyinen sähköpostiosoitteesi. Tosin ne voi kyllä jättää tässä vaiheessa vielä ihan tyhjäksikin. Sen jälkeen kirjoitetaan kuvassa näkyvä teksti ja painetaan painiketta seuraava vaihe. Lue sitten tietosuoja ja käyttöehdot ja hyväksynne. Nyt saat eteesi tervetuloa-ikkunan. Tässä ikkunassa näet, mitä eri palveluita on käytettävissä. On Googlen haku, Gmail, Kartat-sovellus, YouTube, Google Drive ynnä muuta. Ihan ensimmäisenä kannattaa aloittaa käymällä läpi oman tilin asetukset. Tässä ikkunassa pääset hallitsemaan, suojaamaan ja turvaamaan tilisi, katsomaan, että siihen ei kukaan muu pääse käsiksi ja että siellä on tietosuoja-asetukset haluamallasi tavalla kohdallaan. Kaikki Googlen sovellukset löydät Google-sovellukset -painikkeen alta. Sitä klikkaamalla aukeaa valikko, jossa näet sitten tarkemmin, mitä on tarjolla. Ja jokaisessa lukee, mistä on kysymys. Esimerkiksi Google-haku, Maps eli kartat, YouTubesta löydät videot, Play-kaupasta löydät sovellukset, Gmailista lähetät ja vastaanotat sähköpostia, Google Driveen voit tallentaa omia tiedostojasi, Kalenterista saat hyvän ajanhallinnan työvälineen. Google Plus on Facebookin kaltainen sovellus. Kääntäjällä pääset kääntämään monia eri kieliä. Valokuviin voit tallentaa omat valokuvat. Ja lisää -painikkeen alta aukeaa vielä lisävalikko, josta löytyy Docs, dokumenttien luomista varten, blokkeri, blokkausta varten ja yhteystiedot. Kaikki ne, mitä haluat tallentaa Googleen. Aloitetaan Gmailin käyttö klikkaamalla Gmail-painiketta. Sähköpostiohjelma aukeaa. Ihan ensimmäisellä kerralla eteen tulee esittely. Esittely käydään läpi painamalla aina seuraava -painiketta ja asiaa voi lukea rullaamalla ruutua. Gmail on myös saatavilla erilaisille tableteille ja kännyköille. Ohjeet löytyy suoraan Gmailista. Nyt siirrytään Gmailiin ja katsotaan, mitä on jo postilaatikossa. 3 valmista postia, jotka sisältää ohjeita Gmailin käyttöön. Muun muassa kuinka saat kännykkääsi tai tablettiisi hankittua Gmail-sovelluksen joko Google Play-kaupasta
tai App Storesta. Takaisin postilaatikkoon pääset vasemmalta punaisesta postilaatikkotekstistä. Hiukan käyttöohjeita, kuinka löydät eri postisi. Postit löytyvät ensisijainen kansiosta. Sosiaaliset verkostot kansioon tulee muun muassa Facebook-viestit ja tarjouksiin erilaiset mainokset. 3. viestissä on vielä muutama vinkki, mitenkä Gmailia voidaan tehokkaasti käyttää. Kirjoitetaan ensimmäinen viesti. Paina kirjoita painiketta. Saat ikkunan auki, johon voit lähteä kirjoittamaan ensimmäiseksi vaikka vastaanottaja. Käytän nyt tässä työsähköpostini osoitetta, jotta voin todella testata, että tämä osoite toimii. Aihekenttään laitetaan viestin aihe. Sitä ei kannata jättää tyhjäksi. Näin lukija voi sitten aina tietää, että minkälaisesta asiasta on kysymys, kun hän vastaanottaa viesti. Hyviin tapoihin kuuluu kirjoittaa mahdollisimman selkeää ja hyvää tekstiä. Ja tietysti myös kavereille on hyvä ilmoittaa, että mistä osoitteesta tavoittaa. Jos haluaisin nyt lisätä tähän viestiin eri asioita, voisin esimerkiksi muotoiluasetuksilla muotoilla tekstiä erilaiseksi, lihavoida. Sitten voisin liittää tiedostoja. Myöskin Google Driven avulla, jos minulla olisi siellä tiedostoja, voisin liittää niitä tähän sähköpostiviestiin. Myös valokuvia. Linkkejä voi lisätä eri nettiosoitteisiin ja myös hymiöitä. Laitan nyt tällaisen iloisen hymiön tähän viestin perään. Näitä vaihtoehtoja on hyvin paljon täällä, millaisia hymiöitä on käytettävissä. Viesti on mielestäni valmis. Painan lähetä. Viesti lähti. Ja nyt jos haluaisin tarkistaa, että onko se todella lähtenyt, niin menen lähetetyt kansioon ja katson, niin siellä se todella näkyy lähetetyt kansiossa koko viesti, eli tällaisenaan se on lähtenyt vastaanottajalle perille. Ja samalla myös yhteystiedot tallentui Googlen yhteystietoihin. Tähän päättyi lyhyt opas Google-tilin ja Gmailin käyttöönotosta.